Perussuomalaiset julkaisivat juuri oman maahanmuuttopoliittisen ohjelmansa. Meidän tavoitteenamme on lopettaa Suomeen suuntautuva haitallinen maahanmuutto kokonaan. Tällaisella haitallisella maahanmuutolla me tarkoitamme lähinnä humanitaarista maahanmuuttoa sekä niin sanottua halpatyövoimamaahanmuuttoa. Me vastustamme taloudellisesti haitallista maahanmuuttoa, turvallisuutta uhkaavaa maahanmuuttoa sekä kulttuurillisesti haitallista maahanmuuttoa. Sen sijaan maahanmuuttajat, jotka haluavat integroitua Suomeen, ovat koulutettuja, osallistuvat tuottavan työn tekemiseen ja hyväksyvät eurooppalaiset arvot, ovat tervetulleita maahamme. Kun haitallinen maahanmuutto on saatu loppumaan, me olemme valmiita tukemaan ihmisiä paikan päällä, jossa tukeminen on huomattavasti helpompaa. Mutta tässäkin on hyvä pitää järki mielessä. Ei nimittäin ole mielekästä lapata rahaa vuosikausia kyläpäälliköille, mikäli tuloksia ei synny. Perussuomalaisia on joskus syytetty vastakkainasettelusta. Meidän mielestämme vastakkainasettelu on perusteltua, koska asiat ovat vastakkain. Yhteiskunnan tulonsiirrot ovat nollasumma peliä. Esimerkiksi maahanmuuttoon laitettavat rahat on aina pois jostakin muualta. Vanhuksilta, lapsilta, työttömiltä tai vammaisilta. Yleensä nämä ryhmät ovat sellaisia, että he eivät itse pysty omia etujaan tehokkaasti ajamaan. Mitä taas tulee työperäiseen maahanmuuttoon, niin tutkimuksen mukaan matalasti koulutetun maahanmuuttajan työllisyysprosentti tippuu merkittävästi muutaman maassaolovuoden jälkeen. Tähän saattaa olla useita tekijöitä. Ensinnäkin matala palkka maahanmuuttaja huomaa, että hänen palkallaan ei Suomessa elä. Ja toiseksi, täällä ei edes välttämättä tarvitse tehdä töitä, koska sosiaaliturva pitää sinusta huolen. Perussuomalaiset lähtee siitä, että suomalainen sosiaaliturva on tarkoitettu ensisijaisesti suomalaisille. Meidän mielestämme myös oleskeluluvat tulisi myöntää mahdollisimman lyhyinä sekä pysyvien oleskelulupien sekä kansalaisuuden saantia tulisi merkittävästi vaikeuttaa. Perussuomalainen maahanmuuttopolitiikka lähtee siitä, että turvapaikka ei tarkoita oikeutta jäädä maahan loppuelämäksi. Turvapaikka pitää pystyä myös perumaan. Mikäli henkilö lomailee maassa, josta hän on lähtenyt pakoon henkensä kaupalla, tai lähettää omia lapsiaan opiskelemaan kulttuuria tällaiseen maahan, tämän pitäisi automaattisesti evätä turvapaikka. Meidän mielestämme kielteisen turvapaikkapäätöksen saanut henkilö pitäisi ottaa säilöön siksi aikaa, kunnes hänet on onnistuttu poistamaan maasta. Meidän mielestämme burkat, pikkutyttöjen rituaalisilpominen tai pakkoavioliitot eivät kuulu eurooppalaisiin arvoihin. Tiukka maahanmuuttopolitiikka ei tule koskaan niin kalliiksi kuin löysän maahanmuuttopolitiikan seuraukset yhteiskunnalle tulevat.